Mä menin ja tein jotain sellaista, mitä moni varmasti pitää epäeettisenä ja moraalittomana. Mä ostin Gibsonin, eli kiinalaisen Gibson-kloonin, jotta sun ei tarvitse. Näistä on ollut paljon kitarapiireiskeskustelua, ja tällä videolla me puraudutaan vähän syvällisemmin näiden Gibsonien sielunmaisemaan, mistä nämä on tehty, minkälaisia nämä on. Niin sä voit luoda sitten sen oman mielikuvan näistä. Mä oon Honkolan Late, tervetuloa mukaan. Niin, meikäläinenhän on henkeen ja vereen Les Paul-mies. Mä oon ensimmäisen Les Paulin ostanut ollessani 16-vuotias, ei vuonna 2006. Niin ensimmäinen Les Paul oli Epiphonein Special 2 ja se kringempi punkki-malli, anarkia-malli, siinä on semmonen pääkallo rungossa. Ja sitten kokoelmahan on karttunut noilla ESPn ja ESP LTDn Eclipseillä. Ja on mulla ihan ollut sitten Gibsoninkin Les Paulia, on ollut Double Cuttia, on ollut 70s Tributea. Et ihan on kokemusta myös oikeistakin Gibsoneista ja Les Pauleista. Mut joo, tosiaan niin ostin tossa helmikuussa tällaisen Ekon Les Paul-kopion Tonefest Guitar Gallerysta. Todella halvalla, se maksoi vain 50 €.
Mutta siinä on kaulakiero, siinä on useampi kuollut nauha. Se tarvittis kovaa nauharemppaa, siitä lakka pomppasi ylös ja alkoi lohkeilemaan, niin siitä tulee nyt sitten tällainen koristekitara, että minä puran sen osiin ja sitä pääsee vaimo maalaamaan sen kannen siihen ja kaikkea tällaista pientä, että se kitara ei enää tule olemaan soitossa, se jää koristeeksi. Mä ajattelin, että kyllä mun pitää kokoelmassa niin kuin yksi tällainen Les Paul olla, koska mulla ei sitä nyt niin kuin ollut sitten, kun toi Eko ei ole oikein soittokunnossa. Niin kattelin sitä Muusikoiden netin torin tarjontaa ja siellä tuli sitten tämä vastaan. Katsot, härräkyyd, että nyt on halpa, onpas nätti. Et pistänpäs viestiä, oli sopivasti tuossa Lahdessa vielä, hyvin lähellä, 10 kilometrin päässä. Niin. Laitoin sitten kaverille viestiä, se oli tämmönen vanhempi herrasmies ja että joo, että kitara on myynnissä vielä ja lavassa lukee Gibson. Okei, tähän hintaan Gibson. Ei voi pitää paikkansa. Ja että jos tää on oikea Gibson, niin mä teen elämäni kitarakaupat. No, tutkin sitten vähän tarkemmin asiaa, kattelin kuvia ja hyvin nopeastihan se kävi sitten ilmi, että tämähän on Gibson. Eli just mitä esimerkiksi AliExpressissä ja eBayssä myydään. Ei varsinaisesti edes Gibsoneina, mutta vaikka lavassa lukee Gibson, niin niitähän ei myyntikuvassa edes näy. Mut joo, katselin, että siinä oli selvästi muutama tällainen selvä merkki, että okei, tää on kopio. Ja totesin, että okei, joka tapauksessa vaikka siinä nyt tämä nyt on Gibson, niin kyllä minä tämän kitaran ostan, koska tämä lähti kuitenkin sen verran halvalla. Et joo, kyllä tää näyttää just semmoiselta 50s standardilta, eli just vanhan koulun Gibsonilta, että joo, kyllä minä tämän ostan pois. No menin sitten hakemaan kitaraa ja kysyin ihan suoraan, että niin, että oliko hän ostanut tämän niin kuin AliExpressistä vai mistä. No sanoi, että eBaystä. Ei nyt muista tarkemmin miltä sivustolta sieltä tai miltä käyttäjältä, mutta tutkin sitten asiaa ja tosiaan mielestäni löysinkin sen kyseisen mallin ja hinta pyöri siellä jossain reilu 350 euron paikkeilla. Ja minähän maksoin tästä todella vähän verrattuna siihen alkuperäiseenkin hintaan. Mut joo. Hiplailin hetken aikaa, että joo, tehdään kaupat, kyllä minä tämän ostan pois. Että tää voi olla sitä bändikämppäkitara. Tästä mulla on vaan Jami-kitara, että sitten laitetaan teippiä lavan päälle, jostain vaikka haluaa viedä keikoille tai ylipäätään soittaa enemmän tuolla somessa. Ettei auta pahennusta. No pahennusta minä autan joka tapauksessa tekemään mitä tahansa, että ei sen puoleen. Mut joo. Enstuntuma. Pelottavan lähelle oikeat Gibsonia. Pelottavan lähelle. Eli siis tämähän mallintaa tarkalleen ottaen Gibson Les Paul Standard 50s mallia. Eli 50-luvun Les Paulia. Ja sehän tietää siitä, että tässä on huomattavasti tuhdimpi kaula. Tässä on niinku 50s neck, ei oo tämä 60s slim taperi. Ja virittimet on vintage-tyyliset enemmän. Ja no, värejäkin oli monenlaista. Ja tämä, mikäli mä nyt tätä oikein niin kuin katon, niin tää on Iced Tea Burst. Ei Tobacco Burst, vaikka tää tietyssä valossa näyttää hyvin tummalta, mutta tää on kuitenkin tämmönen tumman ruskea. Tää ei oo musta. Tobacco Burstissa se olisi musta. Ja sitten on tämä tosiaan loimu vahtera kansi. Mutta todennäköisesti tämähän on vaan jotain vaneria. Mut joo. Löysin sitten sieltä eBaystä tämän kyseisen mallin. Siellä ei ole mitään speksejä tarkemmin mainittu. Ei todennäköisesti tää voi olla ihan mitä tahansa, mutta kyllä tää yllättävän painava on. Eli se voi olla, että tää saattaa jopa ollakin mahonkia. Mut joo. Varmaan sitten mikä se yksi tämän videon tärkeimpiä aiheita on, että mistä sä erotat feikki Les Paulin. No ensimmäinen, mistä mä itse erotin, oli ihan tämä kaularaudan säätö toi lätkä. Koska oikeassa Gibson-malleissa lukee ainoastaan se kyseisen malli. Oli se sitten standard, traditional. Ja sitten virittimet. Virittimet on tällaiset vähän vihertävät tai vihertävän harmaat pikemminkin. Jos se olisi niinku vintage, niin se olisi enemmän semmonen niinku kermainen ja semmoinen vähän kellertävän ruskea. Yksi tosiaan, mistä myöskin erottaa, on toi
sarjanumero. Eli Gibsonihan ei ikinä tolla lailla näkyvästi maalaa niitä, vaan se on enemmänkin coverrettu sinne lapaan se sarjanumero. Eli siinä on myös yksi, mistä tämän spottaa. Sitten tosiaan tää otelauta. Niin, en tiedä yhtään mitä materiaalia tää on. Tää näyttää itse asiassa todella kuivalta. Ja kun mä vaihan tähän kielet, niin mä yritän tänne öljytä ja katsoa minkä väriseksi tää menee. Mutta tässä kyllä näkee, että täällä on ihan siis sahanpurua tuolla nauheen välissä ja siis mitään hajua, mitä materiaalia toi on. Ja satula, niin tää on kyllä kovaa. Et ei varmasti ole luutonta, jotain hyvin kovaa muovia. Yllättävän hyvin pitää vireen kyllä. Se on pakko niin kuin sanoa, että G-kieli pysyy vireessä. Se on ihme. Se on ihme. Sitten jos halutaan tutkia vähän syvällisemmin vielä, niin totta kai lätkän alta, niin siellä näkee selvästi, että se on hyvin halvan näköinen se poraus. Ja kaularautaa tosiaan säädetään ihan perus kuusiokolella. Gibsonissahan siihen on ihan oma avaimensa, että sekin on kuusiokolla, mutta se on huomattavasti järeämpi. Ja sitten tää sähköpuoli, niin potikat oli halvimpia mahdollisia, oikein pieniä. Ei oo mitään CTS-potikoita. Gibsonihan käyttää todella laadukkaita sähköosia. No, itselläni on vähän ehkä tällainen kyseenalainen muisto kyllä, että minullakin on Gibsoneita tosiaan se 3 kappaletta ollut ja tässä yhdessä, mikä oli Gibsonin SG Standard Traditional 2016 malli, siinähän oli sähköt aivan kuraa, siinä oli maadotusongelmaa. Sitten kun mä vaihoin siihen M-kit, mikä monen mielestä on varmasti pyhän häväistys, niin se kitara heräsi eloa. Se M-kit kuulosti siinä kitarassa aivan tajuttoman hyvältä. Mut joo, tää tosiaan nauhatyö, pelottavan hyvää, ei oo mitään teräviä kohtia tässä. Aivan smoothi. Ja jotain nikkeliähän nämä nauhat on, ei varmasti ole mitään kalliimpaa kamaa. Tää on pelottavan hyvä kitara. Ihan siis niin kuin rehellisesti sanottuna, tää kuulostaa todella pätevältä niin kuin tuossa demossa kuultiin ja tosiaan samanlainen prosessointi, mitä mä teen kaikissa demoissa, ei mitään niin kuin sen ihmeellisempää. Mutta jotta me saatais niin kuin se käsitys, että miltä tää niin kuin oikeasti kuulostaa, niin soitan vielä muutaman klipin tähän, niin katsotaan miltä tää kuulostaa. No niin, tosiaan. Sitten katsotaan miltä tää kuulostaa. Tosiaan toi demohan oli ihan droppi D:ssä. Mä vedin tän nyt ees tankkuun. Katsotaan ihan mikki kerrallaan, eli lähdetään ihan tosta tallamikistä. Molemmat. Tästä vielä kauan. Otetaan vähän särömeininkiä vielä. Yllättävän hyvä peli. Mut joo. Tosiaan näistä Gibsoneistahan on todella paljon videoita täällä YouTubessa. Mutta ei ainakaan hirveän nopeasti tullut niinku suomalaista videota vastaan niinku aiheesta. Jokainen voi nyt muodostaa sitten oman mielipiteensä. Tai rehellinen oma mielipide on, että sä tietenkään voi laittaa toisen brändin nimeä tohon lapaan. Sehän on ehdottomasti niinku väärin. En itse arvosta sellaista. Mutta tääkin
tein tämän aivan tieteen vuoksi nyt. Et näkee, että minkälaisia nämä vehkeet oikeasti on. Ja tosiaan itse tulen teippaamaan kyllä ton logon tosta. Mut joo, siis kitaranahan tää on pätevä. Ei siinä mitään. Kyllä minä tästä niinku tykkään. Tää istuu mun näppeihin todella hyvin. Tää kuulostaa hyvältä. Tää toteuttaa funktionsa todella hyvin. Mä tiedän, että moni bändikaveri varmasti vihaa tätä kitaraa sydämensä kyllyydestä. Mut tää on erittäin pätevä. Et tuohon kun nosta teippaa, niin varmasti ajaa asiansa. Ja nätti on kuin mikä. Nätti kuin mikä. Et hintaansa nähden, niin winning. Mut joo, tosiaan tämmönen video. Tällä kertaa paneuduttiin vähän syvällisemmin tähän Gibsonien maailmaan, eli kiinalaisten Gibson-kloonien. Ja varmasti tätäkin kitaraa tullaan mun videolla näkemään, että kyllä mä tämän vie tonne bändikämpälle jamikitaraksi ja vähän paksumpaa kieltä ja saan noihin kurjat hommiin tätä viriteltyä, niin tätä voi huoletta pätkiä turpaa, ei tarvi miettiä, ei tarvi murehtia joka ikistä dingiä ja dongia, mikä tähän tulee. Jos vähän ottaa osumaa, niin se ei haittaa. Elämä saa tällaisessa näkyä. Anyway, kiitos kun katsoit videon. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on